hyvää pääsiäistä kaikille ja erityisen hyvää mopokauden alkua. Joo, tässä on pitkä talvi kipristelty ja nyt alkaa lyyti kirjoittamaan. Niin kuin näkyy, niin aurinko paistaa ja ilma on hieno. Joo, meillä on nyt eka mopolenkki takana ja totta, niin kyllä vaan huomaa, että viime kesänä ajettiin paljon, että nyt oli jotenkin paljon helpompi se kauden aloitus ja oma ajaminenkin tuntui vähän paremmalta, ettei aivan nykinyt ja tokinut siihen malliin kuin viime vuonna. Joo, mutta vaikka tämä lähtikin aika hyvin tämä eka lenkki, niin yritetään kuitenkin saada kilometrejä tässä keväälle. Saadaan pikkusen persettä känsittymään ja ajokokemusta. Ja kuitenkin sitten joku pidempi lenkki on tarkoitus tehdä, niin on sitten ajokokemusta niin paljon, ettei tarvi enää jännittää ja pelätä sitä. Saadaan nauttia reisusta. Kyllä. Joo, ja noista kesän suunnitelmista, että meillä on tässä muutama reissu mielessä, että kerro sä nyt siitä meidän pääkohteesta. No joo, Norjaan nyt joka tapauksessa on tarkoitus lähteä. Ja sitten meillä on suunnitelmia, että lähdetään joko etelän kautta, mennään Turusta Tukholmaan ja sieltä sitten Etelä-Norjaa ja kierretään näitä Trollstigenia ja Atlantic Ocean Roadia ja muita. Ja toinen vaihtoehto, että mennään tuonne Inariin, käydään siellä Pyrkyrien palstalla katsomassa sieltä Karikasniemeen ja Alta ja Trompsaan ja Lofoteille. Joo. Ne sitten näkee, että kumpi toteutuu. Kuinka ne onnistuu. Kyllä. Ja kesän teemana nyt tietysti, kun nämä kustannukset niin on noussut tässä harrastuksessa, niin aika paljon yritetään sitten, että nukutaan teltassa ja harrastetaan tätä motokämpingiä, että nyt meillä onkin hakusassa sitten vähän isompi teltta, että meillä on semmoinen kahden hengen teltta ja se on aika ahdas ja myös matala, niin eli saa antaa suosituksia sitten kolme hengen teltoista, mitkä soveltuisi tähän motokämpin touhuun. Joo, tuossa mitä talven aikana katsottiin YouTubesta näitä moottoripyörävideoita, niin ainakin amerikkalaisilla näkyy olevan kova innostus tähän motocamping-juttuun ja kyllä se sitten on vähän tarttunut meihinkin se innostus, että eihän nyt toki niin montaa yötä olla tuolla maailmalla, että hyvin voitaisiin olla mökeissä ja hotelleissa, mutta vähän toi telttailu kiinnostaa ja on sitten vapaampaa liikkua ja kulkea. Kyllä. Ei tarvitse niiden hotelleiden kanssa olla naimisissa. Niinpä. Ja parata etukäteen mökkejä ja muuta. Joo, se on kuitenkin niin hankala arvioida niitä päivän ajomatkoja ja muuta, niin tuo antaa vapautta enemmän kyllä. No sitten oli tarkoitus, että ostettaisiin museokortit ja kierrettäisiin kaikkia Airo- ja Äyskärimuseoita moottoripyörillä ja tehtäisiin semmoisia päiväretkiä ja loisitaan sukulaisten luona ja käydään sitten vähän kauempanakin. Jotakin tämmöisiä pikkumuseoita ja kaikkia semmoisia. Viime kesänä hoksattiin, että ihan oikeasti mukavakin vierailla tuollaisessa. Kyllä. Ja vähän katkee se reissu on joku syy sitten toisaalta lähtiäkin, kun vähän sinne ripotteloo niitä museoita, niin onhan se semmoista mukavaa itteensä sivistämistä samalla sitten. Ja tietysti näitä hyötyajoja enemmän, että toi bensa on sen verran kallista, että vähemmän huviajoa ja enemmän hyötyajoa. Työmatkoja moottoripyörällä ja muuta semmoista. Tämä ainakin yhdistää sitten mahdollisimman monta juttua siihen ajamiseen, että työmatkat no ainakin. Eiköhän tästä taas sitten lähettämä kausi käyntiin ja tehdään näitä videoita, kun löydetään jotakin semmoisia mukavia kohteita vierailla. Näin on. Moi moi! Moi moi!